No niin, hyvää päivää taas kaikille. Tällä kertaa ajattelin puhua sellaista asiasta kuin ihmisten liikkuminen ja kotipaikkakunnan vaihto. Olen tässä ehkä vähän kyllästymiseen asti puhunut tällä nauhalla Varsinais-Suomen positiivisesta rakennemuutoksesta, mutta nyt jo on käynyt selväksi se, että se työvoimatarve, joka meillä on, niin se ei kyllä täyty pelkästään varsinaissuomalaisilla. Toki täällä on suuri määrä työttömiä ihmisiä, mutta tässäkin me taas huomaamme sen, että se yritysten tarpeet ja ihmisten tarpeet, ne eivät valitettavasti aina kohtaa toisiaan. Mutta olemme kohdanneet myöskin semmoisen ongelman, että väki Suomessa ei liiku. Se on tietyllä tavalla ymmärrettävää. Suomihan on hyvin keskeisesti omistusasumisen maa, ja kun se talo on tullut tehtyä, niin sillä paikkakunnalla sitten pysytään, oli töitä tai ei. Mutta juuri tänäänkin kuulin yhden esitelmän, joka aika kammottavalla tavalla osoitti sen, että pohjoisen ja itäisen Suomen niistä maakunnista, joissa on korkea työttömyys, niin ei kyllä oikeastaan juurikaan liikuta muualle töihin työn perässä. Tämä on sellainen asia, joka meidän suomalaisten täytyy saada muuttamaan, muuten me tukehdumme tähän työvoimapulaamme. Itseä ei saisi kehua, mutta sanotaan tähän lopuksi kuitenkin, että tämä on nyt kuudes maakunta, jossa itse asun.